Hän oli hyvin utelias, hän oli hyvin kiinnostunut monista asioista, monista hyvin yllättävistä asioista, joista ei olisi voinut ajatella, että ne häntä kiinnostaa. Eli hän oli hyvin avoin kaikille ja suhtautui sellainen niin kuin positiivisesti moniin asioihin. Kyllä hän kriittinenkin oli, sitä en tarkoita, mutta että hän niin kuin antoi asioiden ikään kuin virrata sitten, että hän oli kuvataiteilija, joka seurasi maailmaa ja katseli tarkkaan ympäristöä.